No niin, huomenta vaan. Nyt ollaan sitten isäntämies on lähdössä sinne Espoon reissulle ja mä käyn tuosta lähiautomaatilta hakemassa ensin vähän pätäkkää, niin pärjätään ja sitten lähdetään kohti varustelekaa nyt ensin ja sieltä pohjalta. Ja musiikkina meillä lapparit sitten tähdittää meitä tuossa matkalla. Näihin kuviin ja tältä pohjalta lähdetään nyt sitten tekemään. Sitten täytyy ottaa bensaa kiinni, että selvitään. Niin ei muuta kuin nostetaan kytkintä. No niin, nyt ollaan sitten päästiin kunnolla reissua. Eli ollaan tässä kehällä menossa. Eli kehä kolmosella. Oli tuossa 65 ja rapiolla niin bensaa tuossa. Ja saatiin melkein täyttä, että kyllä näillä pärjää. Joo, niin kyllä se tästä lähtee sitten painamaan tänne. Nyt kun me saatais vaan joku kiva väli tähän, että mekin päästäis tuohon virtaan mukaan tosta tohon noin. Siinä. Jep, ja lapparithan meillä tähdittää ehdottomasti. Annas vähän hönkää. Munasarja tultaa. Ja vähän vissuja tässä ajon aikana, että kuski piristyy. Ei tuu sieltä ketään. Joo, tästä näin nyt sitten paukataan Tuusulan välillä. Palataan siitä astia, kun ollaan päästy sinne varustan lekalle tässä ekaan huomioon sinne hilppastaan.